Mä en varmaan näytä hirveän perinteiseltä perussuomalaiselta, jos ulkonäköä katsoo, mutta en näytä muuten poliitikoltakaan, tavalliselta poliitikolta, että mä oon aina inhonnut sitä, että jos tullaan politiikkaan vaikuttamaan asioihin, niin sitten sun täytyy alkaa näyttämään semmoista pönöttävältä ihmiseltä, että mun mielestä ihminen voi säilyttämään persoonallisuuden, oman tyylinsä ja olla sillä tavalla omana itsenään mukana politiikassa. No tietenkin mä oon itse nuorisopoliitikko ja on ensisijaisesti mukana ajamassa niitä teemoja, mistä sitten vanhemmat ihmiset ei puhu, nuorisoteemoja, eli tykkään puhua paljon koulutuksesta. Itse opiskelen korkeakoulussa ja ne teemat on lähellä sydäntä ja myöskin luokanopettaja tulevalta ammatilta, niin koko se koulutuskaala on niin aika tärkeä teema itselleni. Perussuomalaisen nuorille tärkeimpiä asioita on tietenkin se, että me lähdetään muuttamaan EU-politiikan suuntaa. Tähän mennessä me ollaan oltu ajamassa itseämme tai omaa päätösvaltaamme EU-hun ja me haluttaisiin sitten perussuomalaisena nuorena, että pidettäisiin se päätösvalta täällä Suomessa. Me vastustetaan liittovaltion kehitystä henkeen ja vereen. Se on yksi iso teema. Sitten nämä talouden ongelmat, vaikka se ei ole ehkä muodikasta puhua nuorten parissa tästä asiasta, niin niistä on pakko kuitenkin puhua, koska ne on niin isoja kysymyksiä. Nuorisotyöttömyys on yksi iso kysymys. Sitten koulutus, eli tulevaisuuden haasteet. Me koulutetaan tällä hetkellä ihmisiä semmoisiin ammatteihin, kelle ei tule olemaan tulevaisuudessa töitä. Ja siksi meidän koulutus hieman laahaa perässä. Eli tähän pitäisi puuttua. Ja sitten jos ajatellaan tulevaisuutta vielä, niin maahanmuuttokysymykset on hirveän tärkeitä sen takia, että se mitä me tehdään nyt vaikuttaa tulevaisuudessa. Perussuomalaiset nuoret ei halua, että meille Suomeen syntyy samanlaisia lähialueita kuin Ruotsissa tai Ranskassa, Pariisissa on tai Lontoon kupeella tai niin edespäin pois. Eli meidän täytyisi reagoida nyt, kun ne ongelmat eivät ole vielä räjähtäneet. Tuntuu kyllä nyt ihan mahtavalta lähteä luotsaamaan tätä järjestöä sen takia, että kyllä mä koen näin, että me ollaan Suomen rohkein nuorisojärjestö. Me pidetään semmosia teemoja esillä, mitä muut eivät uskalla pitää. Ja on siinä omat haasteet tietenkin kestää se henkinen paine, mutta itse on peliin lähtenyt mukaan ja on valmis laittamaan itseni kyllä likoon ihan täysillä. Ja ensimmäiset työpäivät ovat olleet tosi innostavia, että katsotaan kuinka pitkälle päästään nuorisojärjestönä tänä vuonna.